Oikein hyvää sunnuntaipäivää sinulle, ystävä. Tervetuloa Astu tarinaa -ohjelman pariin. Meillä tänään on vieraana hyvin merkillinen mies. Hänen elämässään merkit ovat olleet hyvin merkityksellisiä. Nämä merkit ovat olleet hänelle tärkeitä, mutta niiden kautta myöskin monet ihmiset ovat saaneet tarkoitusta omaan elämäänsä. Tämä mies on täynnä positiivista energiaa. Hän on mies, joka avaa ovia. Hän on mies, joka rakentaa aivan uudenlaisia tapoja tehdä työtä, ja hänen nimensä on Mika Niikko. Tervetuloa, Mika, ohjelmaan. Kiitoksia, Markku. Kiitos kutsusta. Hieno, kun kaiken kiireen keskeltä pääsit, ja sinähän tulit kaukaa. No, Vantaalta asti, eli tästä ihan nurkan takaa, ei tässä ole kuin linnun matka. Joo. Ootko sä täältä Etelä-Suomesta päin kotosi? No, mä oon asunut koko ikäni lähestulkoon Vantaalla, että ihan yksivuotiaasta saakka, että eli 40 vuotta. Joo, no minkälainen, jos ajatellaan, mennään vähän taaksepäin sun historiaa, niin muistatko ihan ensimmäisen lapsuusmuisto? Tuleeko mieleen? Kyllä, ensimmäinen lapsuusmuisto mulla on ehkä sieltä jostain 2-3 vuoden ikäisenä siitä, kun leikittiin hiekka kasalla veljen kanssa ja siskon kanssa. Ja menisin hukkua. Siellä oli oja siihen hiekka kasan toisen puolella ja sinne oli valumassa. Että ikävä kyllä, että tämmöinen on ensimmäinen muisto mulla. Joo, joku pelasti siitä. Jollakin tavalla siitä selviydyn, että ei käynyt näin. Että tämä on semmoinen varhaisin muisto mulla. Kyllä. No mites minkälainen perhe sulla oli, lapsuuden perhe? No, mun isäni oli rakennusinsinööri rakennuksella töissä, äiti oli tarjoilija ja sisko vuoden vanhempi ja veli vuoden nuorempi. Ja meillä oli tämmöinen Myyrmäessä asuva 70-luvun perhe silloin. No, tämmöinen kysymys tulee mieleen, kun sä sanoit, että sä olit keskimmäinen lapsista, niin koet sä keskimmäisenä lapsista joskus, että sä vähän menetät, kun joskus annetaan esikoiselle huomioon ja sitä annetaan kuopukselle, niin jääkö tällaisia mieleen? No, vähemmän, mutta jäi kuitenkin sitten jossain määrin tietenkin, mutta meillä oli varmaan ehkä muuta huomiota jäi vähän vähemmälle, koska meillä oli perhe sitten vähän vaikeat tilanteet, varsinkin siellä loppuvaiheessa vanhemmilla, että meillähän kävi niin, että vanhemmat erosivat silloin, kun mä olin semmoinen 12-vuotias. Ja sitä eroa edeltävä aika oli tosi vaikeaa pienen lapselle nähdä sitä vanhempien välienselvittelyä ja muuta. Joo. Ja teille kävi sellaiset vaiheet, että joudutte lasten kotiin. Joo, kyllä. Näin kävi sitten siinä vaiheessa, kun vanhemmat erosi, että asuttiin ensin se kesä tuolla yhdellä Vantaan leiritäalueella äitin kanssa ja tellassa. Ja kun koulut alkoi, niin lastensuojeluviranomaiset vei meidät lastenkotiin Seutulaan Tamrinteeseen ja siellä asumme vajaa vuoden verran. No, muistatko minkälainen tunne se oli esimerkiksi mennä lastenkotiin? Oliko se hyvä asia vai huono, vai tuliko turvallisuutta, vai koitko, että sua otetaan ero jostakin sulle tärkeästä? No, toisaalta kun teltassa asui kesä ja siellä oli kiva olla tietenkin lapsena, mutta eihän meille kerrottu mitään. Me vaan huomattiin, että me oltiin yhtäkkiä lastenkodin pihassa ja sinne vietiin. Että olihan se vähän niin kuin yllätys ja shokki. Tietysti joutui ensin isästä eroon ja sitten joutui äitistä eroon. Mutta nopeasti. Me tietysti, kun me sisarukset toista haettiin niin kuin turvaa, niin sopeuduttiin kyllä sitten. No, sitten lastenkotiajan jälkeen niin tuli taas muutos elämään. Minkälaista se oli? No, lastenkodin jälkeen muutettiin Korsoon, äiti meni uusiin naimisiin ja 13-vuotiaana sitten Korson kuviot Kulomäessä alkoi sitten siellä. Ja kyllähän se villi aika oli, että äiti menetti sen tavallaan auktoriteetin meihin kaikkiin. Ja sitten äiti oli uusissa naimisissa, niin ei me tultu toimeen sen uuden miehen kanssa. Että siellä oli semmoista nuoren miehen kapinaa tappelua aika paljon. Joo. No, miten sä kapinoit? Minkälaista kapinaa sulla oli? No, ihan fyysisesti otettiin yhteen veljen kanssa, isäpuolen kanssa, koska ei me hyväksytty sitä tilannetta. Ja sitten kuitenkin äitillä oli päihdeongelma siihen aikaan kehittynyt eron jälkeen ja se näkyi meillä joka päivä. Ja tokihan me siitä kapinoitiin ja sitten se lähti meillä siihen suuntaan menee, että
aloitettiin myös itse viikonloppuisin kaljottelut 13-vuotiaana. 13-vuotiaana? Veljen kanssa, joo kyllä. Ja sisko aloitti jo aikaisemmin. No minkä, sanoppa kun sä teet tänä päivänä nuorten parissa työtä, niin mikä sai 13-vuotiaan vetämään? Oliko se joku pakko tai oliko se jännitys vai mikä no, siinä? No mä en tiedä mikä siinä oli. Ehkä se yhteisöllisyys kuitenkin, meillä oli kaikki, meillä oli paljon nuoria poikia, ja, jotka haluttiin kokea erilaisia asioita. Kyllä mä muistan ensimmäiseksi kaljat, kun juotiin siellä Kulomäen metsässä, niin sitä oksennettiin sitä kaljaa ulos, kun ei se ole normaali aine ihmisen keholle. Ja sitä juotiin niin kauan, kun se pysyi siellä. Ja sitten se oli jotenkin se yhteenkuuluvaisuuden tunne ja sitä omaa kapinaa. Meillä kaikilla oli kavereilla vähän samanlaiset tilanteet perheessä, että siellä ei kovinkaan monen perheessä ollut asiat ihan tasapainossa. Ja sitten se ikävä kyllä jäi semmoiseksi, että 4-15-käsissä siitä tuli niin kuin joka viikonloppuista siitä kaljottelusta. Et se oli ihan kyllä enemmän sääntö kuin poikkeus. Sä oot määrätyllä tavalla, että tulee tämmöinen vähän seikkailija mieleen tai extreme-urheilija. Sulla oli kaljaa niitä tavallista nuorempana, mutta samaan aikaan sitten sä kerroit, että sä kävit T-tuvalla ja tämmöisessä hengellisessä kuviossa, niin miten nämä niin kuin, mikä sua sinne veti? No sanotaan näin, että kun mä asuttiin Korso-lähistöllä, niin siellä oli semmoinen T-tupa, minne pääsi niin kuin, lapsethan nyt ei pääse 14-vuotiaat, 15-vuotiaat minnekään, ei silloin ollut silleen paljon nuorisotiloja. Niin se T-tupa oli paikka, minne pääsi menee lämmittelemään ja syömään. Ja siellä me käytiin kyllä viikonloppuisin aina juttelemassa sitten seurakunnan työntekijöiden kanssa ja lämmittelemässä. No minkälaisia tyyppejä nämä oli, jos ajattelet tuollaisen nuoren näkökulmalta, niin jäikö hyviä tyyppejä mieleen huonoja? Mikä oli semmoinen, joka upposi? No muuhun upposi, sanotaan ne vanhemmat ihmiset, semmoiset vanhat, siellä oli jotain, muutama vanha mummo siellä tarjoamassa ja muuta. Ja mun mielestä se niin kuin tavallaan, sitä kai haki sitä vähän niin kuin turvallista aikuista kai siinäkin vaiheessa, että sinne ehkä tämä veti, jos jälkeenpäin ajatellaan. Joo. Tee ja leipä uppos, pulla uppos, entäs tämä sanoma? No sanoma ei sinänsä niin kuin kiinnostanut siinä vaiheessa. Että ei me sitä evankeliumin sanomaa vuoksi menty sinne ollenkaan. Että sanotaan sitten enemmänkin sitten, kun oli jo parikymppinen. Ja edelleen käytti kaljapäissään siinä Korsossa. Siellä oli semmoinen kuin Valtosen Timo, mun naapurini tullut uskoon. Ja hän rupesi pitää tämmöistä T-tupaa Korsossa joka viikonloppu, niin me mentiin parikymppistä kavereita kanssa sinne aina tosi haastamaan heitä. Joo, legendaarinen Valtosen Timo. No kaikki hänet tuntevat, jos Vantaalla asuu. Kyllä. Paljon hyvää tehnyt. No sun elämässä oli kumminkin sitten myöskin sellaisia vaiheita, että bisset ja nämä systeemit ei antanutkaan enää mitään. Oliko tullut muuten vahvempia mitään päihteitä? No ei, huumeita en ruvennut luojan kiitos käyttämään, mutta alkoholi käytin joka viikko, eli se oli niin kuin joka viikonloppu, että se oli semmoinen tavallinen suomalainen tarina, että perjantaa pullo ja sitten meni lauantai ja meni joskus sunnuntaikin ja pidempi. Ja kyllähän se alkoi tuntua henkisesti niin kuin raskaalle, koska siihen sisältyi kaikki muutkin tämmöiset aika villin nuori miehen elämä. Ja sanotaan näin, että 24-vuotiaana mä olin aika niin kuin loppu sitä juoksemista kyllä henkisesti. Joo, kun sanoo tuommoinen extreme urheilija, niin tulee vaan mieleen, että kun pentsiäkin hyppää 10-20 kertaa, niin se menettää makunsa. Mihin sä kyllästyit tässä juomissa ja katuelämässä? Mikä niin kuin rupesi ihan oikeasti nyppimään? No mulla tuli semmoinen niin kovia morkkiksi siitä viikonlopputoilailuista, että mulla oli henkisesti erittäin paha olla. Joo. Vaikka mä en näyttänyt sitä ulospäin, niin oli paljon kavereita, oli paljon kaikkea sitä, mitä siihen kuuluu, mutta henkisesti oli tosi huono olla. Että mulla ei ollut sitä rauhaa. Mä jotenkin kaipasin sitä rauhaa ja jotain semmoista niin kuin enemmän, mitä siitä elämästä sai irti. Ja se jotenkin vaivasi mua useita vuosia ennen kuin sitten huomasin, mistä oli kysymys. Ja niissä vaiheissa sulla oli semmoinen vaihe elämässä myöskin, että viha täytti sun sydämen. Kerrotko vähän tuosta? No se viha täytti sydämestä sitten. Totta kai mulla oli katkeruutta vanhempia kohtaan varmasti kyllä. Ja sitten oli, siihen aikaan tuli yksi erittäin vakava tilanne yhden miehen kanssa, joka yritti surmata mut ja oli tehnyt pahoja asioita. Ja toki mäkin olen omalta osalta tehnyt pahoja asioita, mutta siihen aikaan se viha, mikä mulla oli tunne sitä miestä kohtaa, se kesti puoli vuotta ja mä en tiennyt, mitä mä sen vihankaan tein, niin mä olin todella niin kuin neuvoton siihen aikaan. Että ajattelin, että normaalisti tämmöiset asiat pitäisi ratkaista siten, että tämmöiset tapaukset poistetaan päiviltä, mutta kuitenkaan en ollut omasta mielestä niin paha, että olisin kyennyt siihen ja oli vaikea tilanteen edes, koska hän yritti mua muutama otteeseen surmata tosissaan. Ja tämä oli vaikea elämässä.
No palataan siihen merkilliseen mieheen ja siihen ajatukseen, niin sä näit jotakin lehdestä ja asetit vähän merkkejä elämään. No joo, sanotaan nyt tuli tämmöinen tiukka paikka, siis oikeasti mähän meinasin kuolla siinä yhdessä vaiheessa, tämä mies meinasi ampua mut ja hän selvinpäin yllätti mut korsus kerran ja löi aseella päähän ja piipun leualle. Ja silloin kun hän ei kuitenkaan sitä laukaisusta asettaa pelkästään mun kaverittenkin autossa, niin mä ymmärsin sen, että mun elämä oli hiuskarvon varassa. Ja sitten, kun sattumaisin tunsin vähän tämmöisiä pelimiehiä, jotka sanoivat, että ne voi pelastaa sut tilanteesta, me hoidetaan tämä mies vaivaamasta suojaa. Ja mä tiesin, mitä se tarkoitti se heidän juttunsa. Ja ennen kuin mä suostuin siihen, niin mä sanoin, että mua vaivaa yksi asia. Sanoin yhdelle hyvälle ystävälle Tapio Helisteenille, joka asuu tässä lähellä Saviolla. Ja mua vaivaa se asia, kun mun muutama ystävä oli tullut uskoon, että jos Jumala on olemassa, niin ei näitä asioita häneltä salassa voi tehdä. Ja mä tein sitten semmoisen merkin Jumalalle kotona, että jos Jumala olet olemassa, niin todista se mulle nyt, sillä muuten mä voin tehdä hyvin peruuttamattomia päätöksiä. Ja jos todistat olemassaolos, niin mä haluan parantaa tapani. No nyt kuule savolaisena on pakko kysyä, mikä oli tämä merkki? No se oli semmoinen merkki, mulla oli kotona, mietin sitä, että kun mun kaverit oli puhunut Jeesuksesta, jotka oli tullut uskoon, niin ajattelin ensin, että okei, jos mä pyydän Jumalalta tässä, että mä näen jonkun Jeesuksen tai enkelin tai jonkun ilmestyksen, niin uskonko mä sitten, että Jumala on totta? Niin. Olihan mä Raamattuun ruvennut lukemaan siinä vaiheessa elämää krapulapäissäni tosi viikonloppuisin vaan. Mutta sitten mä mietin näin, että jos mä vaikka näen jonkun näyn, niin ei te välttämättä ole semmoinen vakuuttava juttu, että näkehän niitä näkyjä jokainen, joka alkoholia käyttää useamman päivän. Ja siinä sattumoisin edessä oli semmoinen Vantaan Sanomat-lehti auki ja siinä oli kuva sähköasentajasta, joka teki töitä lentoasemalla, korjasi kiitotien lähestymisvaloja. Ja silloin mulla tuli voimakkaasti ajatus siitä, että Jumala, jos sä oot olemassa, niin laita mut töihin tohon kohtiin, missä toi mies tekee töitä, ilman että mä teen asialle yhtään mitään. Ne. Ja siinähän kävi sitten niin kuin tämän pyyntöni esitin sunnuntaina. Niin tiistaina tuli kotiin kirje työvoimatoimistosta, että sun pitää hakea töitä, kun olet pitkäaikais työtön. Silloin nuorena miehenä ei työt maistunut vielä. Ne. Ja siellä oli yllätys vaan, että me hakee töitä lentoasemalta, kun olin sähköasetta ammatilta. Ja suuri yllätys oli se, että mä joudun sinne töihin, kun en halunnut. Mulla ei ollut semmoisia edellytyksiä, että niitä olisi pitänyt ottaa mut töihin, mutta he sanovat, että meidän kuuluu valtiolaitoksena työllistää näitä pitkäaikais työttömiä ja sinun kuuluu tulla tänne töihin. Ja se pysäytti mut oikeasti ajattelemaan, että tämä ei ollut enää sattuma. Itse pyysin tätä merkkiä. Löysit itse siitä kuvasta, minkä olit merkkinä Jumalalle antanut. Tuli vaan mieleen muuten monille neuvoksi, että rapulaan kannattaa ottaa Raamattua. Joo. Kyllä joo, se on totta. Mä nimittäin sunnuntaisin luin sen viime aikoina Raamattua ja siitä tuli yllättävän hyvä olo, että sen vuoksi luin, että hain sitä. Joo, tuli se mullekin palautui heti tuossa. Mitä se sai se merkki aikaan? Teit sä diiliä Jumalan kanssa vai miten se on? No mä en kertonut kenellekään tästä asiasta, oli mun ja oma sisäinen juttu. Ja en mä uskovaiseksi sen vuoksi mitään pyrkinyt tulemaan, mutta se sai musta sen verran nörtymistä aikaa, että mä suostuin ensimmäisen kerran elämässäni menemään hengelliseen tilaisuuteen selvinpäin. Olen mä käynyt joskus päihtyneenä siellä haastamassa heitä, mutta nyt suostuin menemään niin kuin. Siinäkin tuli muutama kommellus ennen sitä, hyvä ystäväni kuoli siinä ensin ja tuli taas vakavia paikkoja ja lähdin ekan kerran elämässä rukoustilaisuuteen torstai-iltana. No minkälainen oli mennä tämmöiseen ihan eri ympäristöön, ihmiset, miten sä koit heitä? No mä sen yhden uskoon tulleen ystäväni kanssa, joka oli kova säätäjä, niin hän kutsui mut ja mä menin Korson helluntaan seurakuntaan rukoustilaisuuteen. Ja kyllä mä sanoin, että se oli tosi pelottava kokemus. En tiedä, mikä mua pelotti. Uskalsi tehdä kaikkea, mutta ei uskaltanut mennä selvinpäin hengelliseen tilaisuuteen. Ja monta kertaa vilkuilla olkani yli, ettei vaan kukaan näe. Ja kuitenkin menin tilaisuuteen. Tilaisuudesta niistä puheista en muista juuri mitään, ettei ne koskettanut silleen mua. Mutta sitten se tilaisuuden jälkeen. Tämä samainen naapuri, niin Valtosen Timo, tuli ja sanoi, että Ilari, joka on mun toinen nimi, sanoi, että nyt sä oot tullut oikeaan paikkaan, että se teki yhden kysymyksen mulle vaan, että haluatko sä saada rauhan ja pelastusvarmuuden? Ja mua kosketti se kysymys rauha, koska mulla ei ollut rauhaa. Ja mä sanoin, että mä haluan rauhan.
Ja mitäs sitten? No sitten Timo vaan sanoi, että kuule, voidaanko mä rukoilla sun puolesta, että tuu tähän meidän kanssa polvistutaan yhdessä, ja hän pyysi siihen muutaman henkilön mukaan. Ja mä sanoin vielä ennen rukousta, mä sanoin Timolle, kun mä tunsin Timon ja muuta, mä sanoin, että älä Timo nyt odota liikoja, että en mä miksikään uskovaiseksi rupee. Niin. Että en mä niinku voi lopettaa mun hyviä hauskoja juttuja, niin että mä haluan kuitenkin, että sä rukoilet mun puolesta. Ja sitten kun me alettiin rukoilemaan, niin Timo sanoi näin, että rukoile mun perässä. Ja se rukoili kutakuinkin näin, että olen tehnyt syntiä ja uskon, että Jeesus on kuollut mun puolesta. Ja tuu Jeesus mun sydämeen ja anna mulle rauha. Ja siinä vaiheessa, kun mä pyysin sitä, että tuu Jeesus sydämeen ja anna mulle rauha, niin mä konkreettisesti koin ja ihmettelin, että miten täältä lähtee musta kivi sisältä pois. Joo. Mä katsoin vielä tänne, että mitä tässä tapahtuu, että tämä on joku käsittämätön tapahtuma nyt. Ja ihmettelin vaan, ihan kuin musta kivi olisi viety pois, että oli valtava rauha, joka laskeutui niin kuin semmoinen, ihan kuin suihkuun olisi joutunut. Niin. Ja mä olin niin kuin hämmästynyt siitä, ja mä tajusin heti, että mä tulin uskoon. Ja ei se tarvinnut erikseen sanoa, mutta se tunne oli niin valtavan hyvä. Ja se on niin kuin suurin, sanotaanko merkittävä tapahtuma mun elämässä siihen aikaan. Tuohon tolpan päähän laskeutunut tuommoinen kaunis kyyhkynen, jolla on tekstejäkin rinnassa. Onko siinä 22.9. Onko se 91 Mikaelle? Miksi tämä on sulle tärkeä? Mitä tämä kuvaa? No tämä on tämmöinen lahja, minkä mä oon saanut kyseisenä päivänä. Ja tämä symbolisoi sitä mun uuden elämän alkuun, mikä Raamatussa puhutaan. Eli mä oon silloin mennyt kasteelle, otin vesikasteen. Toki minut oli kastettu aikaisemmin armeessa ja sollessa, mutta nyt mä ymmärsin sen niin kuin itse sanan kautta, että mä niin kuin sitoudun. Sitoudun niin kuin tekemään Jumalan tahdon ja seuraamaan Jeesusta. Ja tänä päivänä, kun mä menin kasteelle, niin mä tavallaan se vanha elämä jäi, niin kuin, sen mä koin. Se oli niin kuin kääntöpaikka elämässä. Se oli käännepiste. Se, niin kuin koin elämässäni sen korinttolaiskirjan paikan, jossa puhutaan toisessa korinttolaisessa 5. luvussa muistaakseni, niin, että se mikä on vanha on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Eli mä koin konkreettisesti se mun vanha elämä, mitä mä olin yli 10 vuotta elänyt ja kerännyt itteni kaikkea muuta, niin se oikeasti se otettiin pois. Ja se uusi, mikä mun elämään tuli, niin se oli todellista. Että se oli niin kuin erittäin positiivista. Vaikka sä istut tuossa aika levollisen näköisenä, niin kumminkin sun tuntuu, on semmoinen tunne koko ajan, että sussa on niin kuin valtavasti energiaa, joka on menossa vähän joka suuntaan. Sä oot monitaitoinen mies ja tässä monitaitoisuudessa tämän uskoontulon jälkeen, niin sä oot ollut olla avaamassa aika monenlaisia ovia. Sä olit Raamattukoulussa ja sun elämässä oli sitten vaiheita, joissa sä sait olla Joosua-aktiossa ja perustaa takaisin elämään. Niin kerropa vähän näistä, että sulla on ikään kuin kyky nähdä asioita ja toimia niiden pohjalta. Niin, no sanotaan näin, että mulla on semmoinen luonne ollut aina, että mä tartun asioihin, mitkä mä koen, että tähän pitää tarttua. Että hyvin pian uskontulon jälkeen mä halusin rupea opiskelemaan Raamattua vahvistaakseni sitä hengellistä tuntemista, Jumalan tuntemista, ja samaan aikaan rupesin myös yrittäjäksi, että mä kävin niin kuin siinä ohessa. Ja olen moniin asioihin tarttunut, kuten siinä Raamattuopistolla aikana siellä niin kuin oppilaskunnankin kautta, muun muassa ylistysteltta hommaa lähin mukaan. Tämmöisessä toiminnassa oli mukana. Ihan vaan nopeasti, niin monille tulee varmaan mieleen harjateltta, kahden hengen harjateltta tai kupoliteltta. Ja ylistys, mutta mikä idea tässä oli? No siinä on se, että se on Isokirja-opisto on Helluntai-herätyksen Raamattuopisto. Ja siellä on tämmöinen oppilaskunta, joka tuottaa kesäisin juhannuskonferenssiin erilaista ohjelmaa. Ja nuorina haluttiin tuoda vähän uudenlaista, vähän niin kuin tämmöistä virvoittavaa toimintaa siihen herätysliikkeen niin kuin kesäjuhlaan. Ja mä olin perustamassa sitten ystävien kanssa semmoisen musiikkiteltan, jossa juhannuskonferenssin aikana tuhannet ihmiset voivat mennä sinne ja vähän nuorekkaampaan tämmöiseen menossa. Satoja, tuhansia ihmisiä käy siellä. No siellä käy. Se oli yllättävän suosittu. Mä olin 11 vuotta siinä, siinä toiminnassa vetämässä. No mikä sä, jos sä ajattelet omaa persoonaa ja palvelutehtävää, niin kuin jossakin ulkomailla sanotaan ministeriä, mikä sulle on kaikkein ominta? Mikä sä koet olevassa? No
mä en tiedä mikä mä oon, en mä tiedä mikä musta isona tulee vielä, mutta ehkä mä oon semmoinen käynnistäjä. Voisiko sanoa, mä synnytän erilaisia asioita, on ainakin joku sanonut näin, että mä oon erilaisia asioita, haluan niin kuin tehdä alusta loppuun asti. Ehkä tämmöinen ominaista, että mä sytyn aika helposti asioihin kyllä. Että se on hyvä, kun syttyy hyvistä asioista, ei huonoista. Katsotaanpa, mikä palanmatka on vähän tuota sun arkielämää ja katsotaan vähän, mitä on tuo takaisin elämää ja siellä olevat elementit. Nyt kun katsoo tätä pätkää tästä takaisin elämää työstä ja siihen liittyvistä asioista, niin ei mikä organisaatio takaisin elämää on, vaan mikä sen perusidea on? Mitä te teette? No perusidea on niin kuin nimenmukaisesti auttaa nuoria takaisin elämään, eli kiinnittyy yhteiskuntaa toimivaksi ja rakentavalla tavalla. Millaisia nämä nuoret on? No meidän nuoret on siellä ollut, päätyöhän me tehdään sille, että me tuetaan niin kuin vankilasta vapautuvia nuoria ja sitten huumeiden käytön lopettaneita nuoria. Että nämä on niin kuin meidän päätyö. Ja tokihan me teemme sitten tätä, mitä näkyy, niin teemme myös tämmöistä nuorisokahvila-tyyppistä toimintaa ja muuta vapaaehtoistoimintaa. No muistatko se ollenkaan, tuleeko ollenkaan tämmöisiä feedbackkejä omaa elämään, kun sä katsot nuoria ja niiden säpinää ja touhua? No niitä tulee ihan päivittäin, kun katsoo sitä. Näkee itsensä siinä täynnä energiaa, täynnä ideoita, täynnä niin kuin jotain, mitä ei tiedä, mihin kohdistaisi. Eli näissä nuorissahan näkyy juuri se meidän oma nuoruutemme hyvin. Tuleeko ketään mieleen, joka olisi semmoinen hyvä esimerkki siitä, että miten kaveri elämä on muuttunut, niin tuleeko äkkiä mieleen? No tulee äkkiä mieleen. Siellä on montakin hyvää esimerkkiä, mutta esimerkkinä yksi romani mies, joka tuli meille vankiloiden jälkeen Ruotsista tänne. Ja oli meidän ohjelmassa vajaan vuoden verran ja tuettiin häntä asuntoilla ja muuta. Ja me ihan alkoi, kun me ollaan kristillinen järjestö, niin me sitten teemme yhteistyötä useiden eri seurakuntien kanssa. Niin tämä henkilö, kun me kiinnitetään näitä meidän nuoria sitten, jotka on meidän tukiohjelmassa, niin näihin seurakunnan toimintoihin mukaan. Ja hänen elämänsä muuttui konkreettisesti, kun hän löysi sieltä uuden ystäväpiirin ja koki sisään sen uudistumisen, kuten minä. Joo. No tässä on hieno nähdä, että tavallaan sulla henkilökohtaisessa elämässä on tapahtunut, sitten sä teet ruohonjuuritasolla, mutta sitten sä oot myöskin yhteiskunnallinen vaikuttaja. Mä välttelen sanaa poliitikko, mutta yhteiskunnallinen vaikuttaja. Miksi sä läksit tähän yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen? Ootko Vantaan kaupunginvaltuustossa? No joo, kaupunginvaltuustossa on ja sitten muissakin hommissa mukana. Sanotaan näin, että oikeastaan mä en lähtenyt mihinkään, että mä joudun taas. Niin kuin musta jotenkin tuntuu, että elämässä ne jotenkin tilanteet vaan tulee, mihin tulee mentyä virran mukana. Ja tämäkin tapahtui viime kunnallisvaaleissa, että minulla on ollut tapana nyt tämän takaselämäryyn 10-vuotisen ajan, minkä on ollut siinä johtajana, niin käydä aina vaalien alla haastamassa poliitikkoja, päättäjiä, nuorten asioita ja perheasioita, muutosta hakemaan sieltä. Ja siellä sitten viime kunnallisvaalien alla toki tämmöinen yksi taitava poliitikko, Timo Soini, sai puhutettua, että ei se auta, että sä käyt vaan sanomassa, vaan sun täytyy itse lähteä myös muuttamaan. Kyllä. No kun sä oot merkillinen mies ja teemalla merkillinen mies mentiin, niin mitä sulle sanoo numero 493? No 493 sattui olemaan viime vaalien mun vaalinumero. Aha. Ja se on merkityksen numero siinä mielessä, että teen jälleen jumalainen merkin siitä, että onko politiikka se kanava, minkä kautta pystyy vaikuttamaan nuorten elämään. Ja merkkihän meni niin, että kun suostuin vaaliehdokkaaksi silloin, niin oli valituaikaa 3 viikkoa. Ja pyysin Jumalalta, että anna mulle numero 10 tai joku helppo numero, että mä voin tehdä nopea vaalityö, se muistaa kaikki. Ja kun mä sain vaalille numero 493, niin mä tuskailin, koska mä en itsekään muistanut sitä, kun mun kaverit kysyi sitä numeroa. Kysyin Jumalalta, mikä tämä on niin kuin tämä merkitys, että näin vaikea numero annot, kun mä pyysin
7 tai 10 tai muuta. Ja sitten mä pyysin kahden meidän seurakunnan ystäväni kanssa, Pentti Krönin ja Yrjön kanssa, että yhdessä rukoilimme ja pyysimme Jumalalta, että jostain Jumalasta, että tätä kautta voidaan vaikuttaa yhteiskunnassa hyvin nuorten asioihin ja kristillisiin asioihin, niin anna sitten sama verran ääni kuin 493. Ja. On vaalin numero. No miten kävi, että kiinnostavaa? No kiinnostaa se, että sanotaan näin, että vaalivalvojaisissa, kun kadottiin kotona, niin masennun suuresti, koska mä sain 487 ääntä. Niin, muutama puuttui. 7 puuttui ja se jäi vaivaamaan, meni masentuneen nukkumaan, vaikka pääsi läpi, mutta aamulla oli sama lukema vielä. Niin. Sitten sanoikin jo muutamille henkilölle siitä, että ei tainnut olla Jumalasta tämä homma. mutta siinäpä kävi silleen, että tuli tarkastuslaskenta. Ja äänet mä laskettiin uusiksi. Mä olin silloin lomalla. Menin Israeliin lomalle masennustani hoitamaan ja toki vaalityökin oli ollut aika rankka. Ja sen lomareissun jälkeen, kun tulin Suomeen, niin kuulin, että tuli tarkastuslaskettu äänet ja äänet tuli jäätty uusiksi. No. Ja sain muutaman äänen lisää. No. 7 ääntä. 7 ääntä ja äänimäärä oli sitten 493. Eli merkit täyttyy. Kyllä, ja se antanut mulle oikeastaan voimaa ja uskoa siihen, että ei mennä nyt niin kuin omassa viisaudessa tai oman valitsemalla tiellä, koska en minä mihinkään politiikkaan alun perin halunnut ja pyrkinyt. Kyllä, ja se näkee sun palvelutehtävästä tuolla arjen keskellä. Mutta yksi semmoinen kysymys tähän loppupuolelle, että jos Mika sä saisit muuttaa Suomeen, niin miten sä muuttasit? Oi, että kun olisi aika paljon toivomuksia, miten voisi Suomeen muuttaa. Mutta kyllä ihan ensimmäisenä mä tekisin selväksi sen homman, mitä mä Vantaan kaupungissa tarkastuslautakunnan kautta näen ensimmäisenä, kun toimitaan, tarkastetaan eri toimialoja. Niin kyllä vanhusten, ikäihmisten asiat pitää saada kuntoon, vaikka nuorilla on asiat huonosti ja perheellä huonosti. Niin on ala-arvosta nähdä, kun ikäihmiset eivät saa asianmukaista hoitoa viimeisinä päivinä, jotka on tämän maan rakentanut ja meille suonut tämän hyvän. Ja ota vielä toinen. Tason. Toinen asia on toki se, että haluaisin, että nuorille opetettaisiin arvoja ja nuoret saisivat oikeasti selkeästi niin kuin hyviä vaihtoehtoja, että ei pidä kristillisyyttä pitää mörkönä tai peikkona tämmöisen muuttuvan yhteiskunnan aikana, vaan mun mielestä pitäisi niin kuin tuoda nämä hyvät arvot esille, mitä Raamatussa vaan on hyviä armoja, eikä niitä vastaan taistella. Eli tokihan arvostahan lähtee valinnat me elämässä, että itsekin jos olisin saanut arvot kohdalleen nuoresta asti, niin olisi voinut ehkä ollut vähemmän mutkainen tie. Kiitos tästä merkillisen hyvästä kohtaamisesta merkillisen miehen kanssa ja oikein hyvää loppuelämää sinulle ja niissä mielenkiintoisissa seikkailuissa. Minä toivon, Mika, että sinä saat edelleen olla merkitsemässä ihmisille sellaisia asioita, jotka jättää jäljen. Ja kiitos teille kaikille katsojille, kun olitte mukana. Ja muistakaa, että on hän, joka kuulee meidän pyyntömme ja kuulee meidän rukouksemme. Ja viikon päästä jälleen tapaamme hyvillä uusilla asioilla. Mm-hmm.